Tervetuloa Helsingin Auto 25 ja Mobility-tapahtumaan. Tänään me tarkastellaan automaailman kuumimpia trendejä ja erityisesti sitä, miten Euroopan automarkkinoilla ollaan tähän vuoteen herätty. Saksalaiset autovalmistajat, kuten BMW ja Volkswagen, ovat tuoneet markkinoille malleja, jotka ovat mullistaneet kilpailutilannetta. Tammikuussa BMW ja Volkswagen ohittivat Teslan sähköautojen myyntiluvuissa Euroopassa ja vahvistivat asemiaan markkinoilla. BMWn sähköistymistä on vauhdittanut erityisesti iX1 ja i4-mallien suosio, jotka ovat saaneet hyvän vastaanoton premium-segmentissä. Nyt suunnataan BMW Suomelle kysymään, että miten he näkevät markkinoiden kehittyvän ja mitä uutta suomalaisille autoilijoille on tarjolla. BMW's market share has been heading in a positive direction in Europe. What are the sales prospects in Finland this year? We are the number 6 in the market, ahead of our main competitors. Therefore, we are very happy for this strong start, and our outlook for the year 2025 is also a very positive one with our product offer. On the Mini side, I think we are reintroducing Mini in the Finnish market. Therefore, I think we see a very good potential for the Finnish market to start growing this outstanding lifestyle brand. How do you see the distribution of different powertrains in Finland? We have in the company, the strategy company, is what we call the power of choice, and therefore we offer powertrains in all three variants. And in the Finnish market, we have 98% electrified cars, plug-in and full electric for the BMW brand. And in the Mini brand, we have 90% full electric and 10% as internal combustion engine. What kind of models you have available for Finnish drivers for the spring? On the BMW side, we are hitting the market for the spring-summer, let's call it, because in Finland it's what is spring, what is summer, But we have a medium-size luxury SUV, the X3, as a plug-in hybrid. And on the bigger end is the iX with a range of more than 700 kilometers. On the other brand, our Mini part, I think we are introducing a fully new family of cars, starting with the iconic one with the Cooper on the lower side. In the middle, you have a new model, what we call the Mini Aceman. And on the big Mini, let's call it like that, is the Mini Countryman. Therefore, I think we have plenty of offers for the Finnish market in both brands. Which model is your own favorite? Oh, that is... Be honest. Yes, yes. The M5 is a little bit a more powerful one, and the first time as a plug-in hybrid. And you have a second option is the iconic Mini Cooper, and I'm really looking for the discussion that we'll have at home. Who will drive which car between my wife and me in the upcoming days and weeks? Täällähän näyttää olevan paikan päällä myöskin suomalainen rallilegenda, joten käydään vaihtamassa muutama sana. Kuinka paljon, Ari, tulee nykypäivänä seurattua moottoriurheilua tai rallia? Se on kuin vanha muusikko, kyllähän seuraa, vaikka eikä itse enää soita. Muistatko vielä, että millainen oli sun ensimmäinen BMW? Mun äidillä oli Tuupovaarassa semmoinen tummanpunainen 1600. Se oli meidän perheen ensimmäinen kokemus. Mutta jos mä nyt yhden auton otan esiin. Mulla oli Englannissa Australiassa 80-luvulla 40 L-malli, se pidennetty V12 moottorilla. Mä edelleenkin kuulen sen moottorin äänen korvissani. No millä autolla sä, Ari, itse ajat? Yleensä pyydän nätisti BMWltä Ranskassa, että saisinko SUV eli maasturin, mutta myöskin ajan Suomessa käydessä ajan hybridiautolla, mutta yleensä Farmari tai SUV. Onko joku semmoinen auto, minkä rattiin haluaisit joskus vielä hypätä? Jollakin kaikkein nostalgisinta olisi aikajunassa lähteä taaksepäin, ajaa jollakin mun ensimmäisellä ralliautolla ja muistella omaa nuoruutta. Eiköhän lähdetä vähän kiertelemään ja katselemaan, että mitä kaikkea muuta messulta löytyy. Millainen rooli Ford Caprilla on nyt Fordin mallistossa? Caprin rooli varmasti on niin kuin olla tämmönen sporttinen, tyylikäs ja samalla kuitenkin käytännöllinen perheauto. Henry Ford aikana on sanonut, että elämä on liian lyhyt ajaa tylsillä autoilla
Fordilla on monta ikonista mallia, niin onko Caprin lisäksi niin tulossa markkinoille uudistettua versiota esimerkiksi vaikka Escortista? Ei vielä osata sanoa. Et tietysti se, mikä tässä on ollut paljon strategiana, niin on se, että meillä on näitä niin kuin ikonisia malleja tullut just. Ja tietysti just niin kuin Mustan Makeasta lähtien ja nyt meillä on niin kuin Bronco tietysti on Euroopan tasolla myynnissä ja sitten Explorer ja Capri myös tämmöisiä omanlaisia ikoneja ja sähkö Puma. Sehän on Puma Gen E tulossa nyt, eli siinä tulee olemaan myös Ford-klassikko kyllä omalla tavallaan sähköistettynä versiona saatavilla sitten. Täältä se löytyy. Vuoden auto Euroopassa 2025. Millainen peli? Hieno tuote ja se on hieno palkinto. Se myös kertoo ulkopuolisen mielipiteen siitä, mistä me ollaan samaa mieltä. Että tässä on erittäin hieno tuote käsissä. Miten tämä on otettu Suomessa vastaan? Ihan todella hyvin. Eli kiinnostus on valtavaa. Toi niin kuin vanhan vitosen henki resonoi kyllä ihan selkeästi meidän asiakkaihin. Tykätään. Millä sanoin sä kuvailit sitten auton muotoilua? Tämä on vähän niin kuin vanhan vitosen uudelleen syntymä nykyaikaisena modernina täyssähköautona. Ja mun mielestä siinä on onnistuttu varsin kivasti. Tämä on vähän vaikea tehtävä niin tuoda uutta mallia Kyllä. vanhalla luukilla. Nykyautoissa meidän mittasuhteet ei välttämättä toimi samalla tavalla kuin silloin, mutta mun mielestä tässä on tosi hyvin onnistuttu kyllä niin kuin ihan kokonaisuutena ja sitten myös paljon noita yksityiskohtia, mitkä on niin kuin kunniaosoituksia sinne alkuperäiseen. Entäs sitten suomalaisten kestosuosikki Skoda? Mitä uutta on tarjolla? Mitä mielenkiintoista Skodalla on tarjota tälle keväälle ja vuodelle? No meillä löytyy paljonkin uutta, eli viime vuonna meillä uudistui tuo niin polttomoottoripuoli ja sinne tuli paljon uutta. Nyt sitten ehkä tälle vuodelle niin keskittyy enemmän tuohon sähköautopuoleen. Meillä on täällä tänään nyt ensimmäistä kertaa Suomessa nähtävillä uusi uudistunut Enyaq ja sitten isona uutuutena tietenkin toi Elroq tähän vuoteen. Hinnat lähtee 37 000 eurosta, eli mahdollistaa sähköautoilun sitten taas entistä useammalle ja tulee niin kuin mielenkiintoiseen kokoluokkaan ja segmenttiin kyllä. Teidän osastolla on myöskin ripaus tulevaisuutta, niin miltä se tulevaisuus näyttää? Joo, kyllähän tulevaisuus näyttää hyvältä ja meillä on tosiaan tämä Vision 7S täällä nähtävillä ja muotokielessä paljon sitä niin kuin tulevaa, mitä Skodan tulevissa täyssähköautomalleissa tulee olemaan. Eli meillä on tulossa kuitenkin tuossa lähitulevaisuudessa niin iso sähköauto 7-paikkainen, mutta sitten myöskin Elroqin alapuolelle on tulossa tarjolle uutta mallia, niin tämä antaa hyvin paljon osviittaa siitä, miltä nämä autot tulee sitten jatkossa näyttämään. Kia EV3 valittiin vuoden auto Suomessa 2025 voittajaksi. Käydään vähän kurkkaamassa, että millaisesta mallista on kyse. Miten EV3 on otettu vastaan? On kyllä ollut tosi positiivinen vastaanotto ja kyllä vuoden auto Suomessa titteli tuo semmoista luontaista kiinnostusta autoa kohtaan ja nyt alkuvuoden osalta niin kyseessä on kuitenkin Suomen 4. rekisteröidy sähköauto. Auto tarjoaa tosi hyvät tilat, toisaalta hyvän toimintamatkan, riittävän nopean latauksen, todella vahva kokonaispaketti se on ollut ja asiakkaat on tyytyväisiä. Mitä muuta messuilta haluat nostaa esiin? Meidän osastolla on ensimmäistä kertaa maailmassa suurelle yleisölle esillä EV4, joka tulee 2 eri korimallina vielä tämän vuoden aikana Suomeen markkinoille ja on tosi tärkeä laajennus Kian sähköautomallista. Kian naapuriosastolta löytyy Mitsubishin osasto, niin mitä uutta sinne? No sieltä löytyy täysin uusi Mitsubishi Outlander PHEV. Outlander on tosi suositussa isojen katumaasturien luokassa ja 85 kilometrin sähköisellä toimintamatkalla on tosi varteutettava vaihtoehto monenlaiselle kuljettajalle. Nyt löytyi timantti. Parisäkin puolesta. Tässä meillä on täysin uusi 4. sukupolven Bentley Continental GT Speed. Ensimmäinen Continental GT, joka on lataushybrid. Saako istua Totta sisälle? Wow. Tässä pieni palanen näistä messuista. Jollei muuta, niin ainakin autokuume kasvaa. Mä ainakin rakastun. Tässä on mun kesäauto. Ihana. Lue lisää tästä ja muista mielenkiintoisista aiheista osoitteesta teknovi.fi.